70 kilometriä. No niin, se sitten lähti. Oh yeah! Eli nämä karkelat on avattu virallisesti. Joo, kyllä. Päästiin itse asiaan. Ville Vuorinen tulee radalle 1, Miki Suojasalo hienolla Parrakudalla radalle 2 ja tuo Vuorisen Opelin ulkonäkö muuten sitten hämää, se ei olekaan mikään hidas Opel. Mutta umea väri. Joo, sä tykkäät tommosista vähän. Mitkä sä viimeksi? Lähdettiin taas ihan väärille. Vuorinen maalissa 11.00, 226 kilometriä tunnissa, Miki Suojasalo 12.5, 672 kilometriä tunnissa. 14 sekunnin Opelin siis